Haluatko, että teidänkin taloyhtiön ovet näyttää tältä? Tämmönen oviremontti onnistuu meiltä Raamilta aika vaivattomasti ja edullisesti. Nyt ollaan Helsingissä vanhan taloyhtiön pihalla ja tänne ollaan uusittu kaikki ulko-ovet. Vanhat pois ja uudet tilalle. Ja tää on vielä aika kaunis tämmönen sinivalkoinen Suomen väreissä tää yhtiö. Tämmönen uusi alumiiniovihan ero tästä vanhasta, mitkä nämä on ollut paikalla aika hurjasti. Tää on niinku alumiinirunko, joka kestää oikeasti aikaa. Että tämmönen oven käyttöikä voi olla liki 50 vuotta. Ja uudessa ovessa on tietenkin kolmilasinen elementti. Jätetään kaikki ne potkupellit pois. Saadaan enemmän lasipintaa. Tässäkin yhtiössä on kuitenkin tämmönen hyvin kaponen sisäänkäynti, niin näillä laseilla saadaan sitä luonnonvaloa sinne sisälle. Ja laadukas profiili, lämpöarvoltaan oikein hyvä, 1.0 on U-arvo, laadukkaat saranat. Tää ei väsähä tää ovi missään vaiheessa. Ja pystytään määrittelemään tää vasikka vaikka minkä kokoiseksi. Ja esimerkiksi jos on taloyhtiössä muutto meneillään, niin tästä vasikan kautta saadaan leveämpi sisäänkäynti. Sitten nykypäivän esteettömyys. Tämä aukko pitää olla kuitenkin 95 senttiä, niin pääsee pyörätuolillakin sisälle. Et jos se aukko antaa vain periksi, niin ehdottomasti samalla kun vaihdetaan vanhat ovet, niin levennetään sitä pääoven mittaa, jos siinä vain on mahiksia. Näissä ovissa aika monella on vielä tämmöinen ajatus vanhasta potkupellistä. Eli potkupelti nousee joku 400 milliä ja kun vaihdetaan uusia ovia, niin halutaan edelleenkin se potkupelti. Loppujen lopuksi sillä ei ole mitään käyttöä. Tämä turvalasi kestää oikeasti tönästä rattailla ja millä tahansa. Tämä on oikeasti luja. Ja sitten taas tällä koko lasiovella saadaan enemmän valoa rappukäytävään ja saadaan sitä ilmettä. Se on yhtenäinen yläruutu, alaruutu tai sitten ihan koko lasinen ilman näitä välejä. Tämmönen ovihan me valmistetaan sinänsä ihan yksittäisestä profiilista meidän Urjalan tehtaalla. Tämä on tämmöistä yhtä profiilia, mitkä ajetaan suunnitellaan ensimmäisenä, sitten ajetaan CNC-koneelle. Se CNC-kone tekee kaikki työstöt ja sitten nämä profiilit ihan käsin kasataan meidän tehtaalla ja sitten tuodaan työmaalle aina nämä alumiiniprofiilit omanaan ja nämä lasit omanaan. Ja sitten kun tämä kehys on paikallaan ja ovet on paikallaan, niin sitten asennetaan nämä lasielementit, liistotukset, tiivistykset ja lopulliset säädöt, kaikki nämä saranat ja pumput. Nämä meidän Raamin saranathan on oikeasti ihan jotakin käsittämättömän laadukkaita juttuja. Vaikka tämmöinen ovi ja koko kehikko tehdään alumiinista, mutta sitten kokonaisuutena, kun tähän tulee kolmenlasinen lämpöelementti, niin tämä on oikeasti kuitenkin aika painavaa ja aika jämäkkä. Että ei ole mikään rimpula, vaikka tämä tehdäänkin alumiinista. Meidän tuotevalikoimasta löytyy vaikka minkä näköistä ja minkä väristä. Pystytään laittaa potkupellit, pystytään laittaa postilaatikot. Että jos siinä on kenties jonkunlainen liiketila siinä yhtiössä, niin saadaan postilaatikot ja kaikki nämä aukipitolaitteet ja eri kokoiset kahvat. Että löytyy monenmoista. Tämä on oikeasti todella vaivaton remontti ja antaa todella paljon ilmettä, arvoa, lämpöä ja turvallisuutta tämmöiseen jopa vanhaankin taloyhtiöön.